Jukurit Sport päättyi tuossa hetki sitten 1-4. Sportin voitto on onnittelut voitosta. Sami Tervonen täällä Lumme Energian valmentajan haastattelussa. Minkälainen ottelu oli tuo voittoottelu? Kiitos. Ja tosiaan ottelu oli siinä mielessä meille vähän haastava, että vastustaja oli selkeästi ahkerampi joukkue tänään, mikä näkyi heti siinä ensimmäisessä erässä. Ja ehkä tällä kertaa kiekkojumalat vähän katsoi meidän puoleen siinä, että saatiin se 2-0 johto. Ja sen jälkeen tultikin toiseen erään vähän erilaisella ilmeellä, joka sitten antoi meille kuitenkin mahdollisuuden pitää siitä johdosta kiinni. Ja ruvettiin näyttämään siltä, että pystytään vastaamaan tähän huutoon. Ja siihen sitten viimeisenä lukkona kohti kolmatta, kun mentiin, niin Pappi Hovisen suojaus piti taas aika hyvin tänään. Ja kyllä joukkue puolusti sitkeästi ja tiivisti. Blokattujen laukausten määrä oli iso ja saatiin varmasti sillä tiputettua vastustajan maalipaikkamäärää alas. Mutta kyllä se tosiaan meni vähän se puolustuskamppailus meille, mutta ehkä välillä ne on tällaisia sitkeitä, vähän rumia vierasvoittojakin, mitä me tarvitaan. Ja oli taas joukkueelle kuitenkin osoitus siitä, että pystytään roikkumaan siinä tuloksessa ja johtoasemassa kiinni ja saamaan niitä pisteitä myös näistä vierasotteluista. No otin tuossa tuon johtoasemassa pelaamiseen, mutta minkälailla tarina eteni ja miten joukkuetta sitten tuossa johtoasemassa evästit? No ehkä tässä kohtaa niin kuin ison oli sitten tarkastella sitä meidän työmäärää, että se just missä vastustajan ahkeruus näkyi selkeästi, niin oli vain yksinkertaisesti se, että he liikkuivat kovemmin, kamppaili kovemmin ja näytti sellaiset joukkueet, jotka haluaa oikeasti tapella pisteistä, ja meidän piti herättää se raivo sitten ehkä itsessämme esiin taas. Ja tässä kohtaa ehkä hyvä nostaa Virtasen Jonnen johtama ketju, missä olisi Tolberg ja Paukku laidoilla, että he olisivat meidän suunnannäyttäjäkenttä ja ansaitsi kaikki pisteensä ja tuloksensa joukkueen eteen, mitä tekivät tänään. No jos otetaan se, että minkälaisella reseptillä tähän otteluun sitten lähdettiin ja toteutuiko niitä asioita, mitä odotit? Reseptihan oli, tiedettiin, että vastustaja aika kuitenkin varmasti tarve näyttää iso, että tulokset, jos on ollut yleensä pakkasen puolella, niin kuin meilläkin muutaman kerran tässä kausi, niin se herättää vähän sen hukkuvan hädän kuitenkin näyttää jo se oma osaamisen ja todistaa itselleen, että ollaan oikeasti joukkue, joka pystyy tässä sarjassa kamppailemaan joka ilta pisteestä ketä vastaavaa. Ja se oli se ehkä meidän ohjeistus tähän suuntaan, että tiedettiin kuitenkin, että mitä sieltä luultavasti on tulossa. Että nuori, nälkäinen ja nopea joukkue. Ja ehkä sitten tässä kohtaa niin vaati taas tuollaisen erä-alun pelialue, että oikeasti saatiin se todistus myös paikan päällä nähdä, että mitä sieltä tulee. Kiitos Sami ja onnittelut vielä voitosta. Kiitos paljon. Lumme Energian valmentajan haastattelussa kotijoukkueesta Marko Kauppinen. Mako 1-4 tappio Sportille. Minkälainen ottelu ja mitä jäi matsista käteen? Kaksi helppoa maalia siihen ensimmäiseen erään vastustajalle ja sitä kautta he pääsivät sitten siihen oman pelitapansa oikeastaan ja siinä oli vaikea murtautua sitten. Ja kyllä me yritettiin ja varmasti paikkojakin oli riittävästi, mutta tuskasta on tällä hetkellä maalin tekeminen ja niin kuin tavallaan se ottelun voittaminen, että ensimmäisen maalin tekemisen merkitys on aika iso ja Sportti onnistui siinä tänään ja onnittelut heille siitä ja hyvä maalivahtipeli sitten takaisin heille. Maalinteon tuskaa varmasti on heijastu tuohon ylivoiman pelaamiseen kanssa, siitä ei oikein valmistautunut. Sitä ollaan jumpattu, mutta ei sekään ei ole helppoa silloin, kun se on vaikeaa. No, ei muuta kuin nokka kohti tuulta ja huomenna Tampereella. Sinne lähdetään. Hyvä, kiitos Mako. Kiitos.